Nyt ollaan Räyskälassa Isomelkuttimella. Isomelkutin on kirkasvetinen järvi ja sen ympäri menee tämmönen Isomelkuttimen kiertoreitti. Ja ajetaan toi läpi ja katsotaan minkälainen se on ja mitä sieltä löytyy matkan varrelta. Se oli tosi hieno. Eli alle taaksepäin. Puolesvälissä reitti on nyt ja tultiin nyt äsken tuon sukeltajien harjoituspaikan ohi. Ja täältä löytyy tämmönen grillikatos. Aika paljon on porukkaa liikkeellä, että nyt on suosittu ulkoilupäivä tänään näköjään. Tämän grillipaikan nimi on Lepakkolaavu tosiaan. Tuosta näkyy toi kartta. Eli me ollaan tuolla niinku toisessa päässä järveä verrattuna siihen mistä lähdettiin. Tästä kohti haarautuu tuommoinen reitti tuonne Kaitajärvelle. Mä olen siellä joskus kävellen käynyt, siellä on kans laavu. Mutta mä lähden nyt sinne. Mä jatkan tästä suoraan matkaa. Tuossa on jotain siis Viitta sanoi, että olisi 5,3 kilsaa nyt jäljellä tonne eteenpäin. Tässä kohti on tämmönen näköalapaikka. Ja on toi hienon näköinen toi järvi kyllä. Ja tosta menee tommonen niemi tonne pitkälle. Mä en nyt sitä ajanut tonne päähän. Sieltä ei niinku pääse mihinkään, jos tonne menee, että se on semmonen sinne ja takaisin sitten. Aika pitkä toi niemi tossa. No niin, ja nyt me ollaan sitten sen niemen päässä. Kun mä äsken sanoin, että mä haluan mennä sinne turhaan edestakaisin, niin nyt mä itse asiassa olen siellä. Se oli vasta tulossa ja mä harhauduin sinne kuitenkin. Et mulla on ennenkin kerran käynyt näin kävellen itse asiassa täällä ihan sama juttu. Että mä harhauduin tänne. Et ei muuta kuin sitten lähdetään tosta takaisin päin.
Eli siis tämä on se risteys, kun tuutte tuolta, niin jos menette suoraan, niin päädytte siihen niemen päähän. Tässä pitää mennä tuonne oikealle, niin sit pääsee niinku tonne tavallaan kotiin päin. Mä oltiin vähän uhkapeliä, kun mä muistelin, kun mä pari kertaa käynyt kävelemään, että toi on helpohko polku, että ei pitäisi olla kauhean vaikea ajaa, ei ole mikään korsorata. Niin käytin Instan selfie-stickia kuvaukseen, eli mulla oli koko ajan toisessa kädessä, niin tavallaan yhdellä kädellä sitten ajelin. Niin kyllä voi sanoa, että se oli vähän semmoista selviytymistä, se ajaminen, ei mitään niin kuin nautintoa ainakaan ollut. Jotenkuten sai mentyä ja jyrkimmät ylämäät ja alamäät joutui taluttaan, kun jos se kunnon kahvuisi, niin millä sä siinä niin menet sitten. Mutta siis joo, erittäin kiva ja suosittu ulkoilureitti. Voin suositella tätä kyllä kaikille.